Niin, nyt se sitten ollaan saavuttu tänne Jurvan Salaisjärvelle kirjolohia pilkkimään. Katsotaan, mitä tänään saadaan. Saadaanko muuta kuin kokemusta. Mutta katsellaan sitten myöhemmin, kun saadaan vehkeet esille. No joo, sitten lähdetään katsomaan ensimmäistä otto-onkea. Tässä meillä on reikä. Enimmät sohojat siitä pois. Noin. Sitten lähdetään laskemaan tätä. Sitten kiristetään ja kesähdetään tuohon noin. Noin, sitten tuossa lippu. Sitten tuossa lippu suoraksi ja sitten se on hyvin herkkä tuossa. Nousi. Se on siinä ja sitten odotellaan. Komia päivä on tulossa. No niin, ei oo tällä hetkellä kalaa tullut ja kello rupeaa olemaan 8:50 ja pian ruvetaan kärvistelemään makkaroota ja siinä sitä käristettä tuloa ja kova on tuuli, mutta kyllä se siitä. Ei oo vieläkään kalaa tullut. Kello on 12:20 ja ollaan siirrytty järven toiseen päähän. Odotellaan nyt, jos vielä jotakin sattuu tapahtumaan. Taas makkaran paistossa. Kalaa ei ole tullut, kello on vähän vajaa 1. Jatkamme harjoituksia. Ensimmäinen kala jäällä. En toki saanut itse, mutta siika on. Tala mittaa. No joo, vaihdetaan se paikkaa tänne kauemmaksi. Katso, olisiko sää kurvissa. Musta tää on kamera. Tänne katsotaan, miten täältä löytyy. Siinä on verijälkiä aina. Joo. Joo. Nyt tehdään reikä. Tuota niin. Tää. Tehdään reikä tähän. Paksu on kyllä jää. Noin. Sitten vielä.
sitten siitä tuota loskat vie pois ja turhan tuo ootto onkin tää. Kello on 2 tällä hetkellä. Vähän taas näyttää siltä, että tyhjin käsin taas sarha lähti. No merkillistä, kun ei. Olis myös yksi. Mut katellaan sitten taas, jos jotakin tapahtuu. No joo, sitten laitetaan koittamaan vähän aktiiviongel, kun olla ootto-ongella ei oikein tunnu tulevan. Väinön tämmönen kirjava liitsi. Koitetaan tästä. Tässä on valaamisreikä. Joku ystävällisesti tee. Aika syvää. Muutama vähän nostetaan. Ui. Puolista päivän tuuli aika kovasti. Nyt keli on vähän rauhoittunut. Aamupäivästä tuli vähän räntää, mutta ei nyt mitenkään hirveesti. Joo, mutta tuskin tämä nyt tästä enää kummemmaksi tuloa. Tuskin kalaa tuloa. Jos tuloa, niin sitten vielä jatketaan, mutta mun puolesta se on nyt moro.